Mä nyt teen videota. Nyt tää kaikki muuttorojun keskellä. Tälleen muuttorojun. Mulla on siis R-vika. Se on kohta korjattu, mutta mä saan näitä sanoja. Koska mulla on vika. Mikä on aivossa. Siis paha lapsille, sä katot tän. Niin. Ei oo totta, että sä vaan kirjoille viinut. Tai höydät. Kyllä multakin uskoisi. Tai ei oo. No se ei osaa se pahaa tee. No. Tässä ei näy kuva ärsyttävästi. Eli teidän ei tarvitse huolehtia, että teidän kone olisi pilalla, joten heippa!